Kristiinan kaupunki on paras paikka meille. Täällä on turvallista kasvattaa lapset. Nej, nu alltid var det en stor dröm för mig och Tina att vi ska kunna bygga ett gemensamt hus för vår familj där som passar för de aktiviteter vi tycker om och njuter av. Ei tän nätimpää asuinpaikkaa varmasti löydä. Uskon vakaasti, että täällä kyllä viihdytään kenties lopun elämää. Mulle se tärkein asia on just se turvallisuus ja tämä pienen kaupungin idylli. Ei tarvitse tavallaan huolehtia mistään. Sanotaanko, että se on ollut kuitenkin tämmöisellä pienellä paikkakunnalla, se on helppoa olla niin kuin yrittäjänä. Sä saat apua aina, kun tarvitset. Harrastusmahdollisuuksia on aivan älyttömästi. Täällä on kaikki kuitenkin, mitä ihminen tarvitsee. Parhaat bileet on siellä, minnekä ne itse tekee. Mä voisin kuvitella enää voivani asua missään muualla. This is the place to be.